No niin, morjesta. Tuuli puhaltelee, lauantai-aamupäivä. Kello on varmaan jotenkin 10 paikka. Alkaa olla jo aika valosaa. Tuli tämmöiseen naapurikuntaani tuo matalalle merenlahdelle. Taikka tässä tämmöistä matalaa merenlahtialuetta vähän enemmänkin, tosi kaislikkoista. Niin katsotaan, jos se ahven olisi painunut tänne, nyt kun pitkään on lännestä tullut. Ollut oikein kunnon myräkkää. Nytkin tuulee aika pirusti. Taitaa olla 8-9 metriä ainakin ennusten mukaan. Niin mennään katsomaan, josko se olisi painanut tänne kaislikoihin tuota ahventa. Ja sitten vielä samalla toivotaan, että hauet ei vie kaikkia meidän tasureita. Mutta lähdetään kömpiin jäälle. Katsotaan, mitä löytyy. No niin, saatiin ensimmäinen reikä. Ollaan aika rannassa. Tässä menee venereitti vieressä, mutta oletettavasti tässä kohtaa ei ole kovin syvää. Jep. Tuossa pohja. Vähän pilkki ylös pohjasta ja sitten ruvetaan nykyttelemään karvapyrstö. Karvapyrstö tasurilla aloitellaan. Jossakin vaiheessa varmaan koitetaan morriakin ja ehkä pystypilkkiä. Mutta hyvin usein tulee aina tällä karvapyrstö tasurilla ainakin aloitettua. Tästä on tullut vähän semmoinen oma niin kuin luottopeli ahvenen pilkinnässä. Väliin on semmoisiakin päiviä, että morrikaan ei toimi, mutta karvapyrstötasuri, niin siihen ottaa ahven kyllä. Paljonko tässä on vettä? Parisen metriä. Koitetaan vähän pölyttää pohjaa, jos saataisiin vähän kauemmas kuulutettua tuota pilkkiä. Vähän vielä rajumpia vetoja muutamia. Mä en ole itse tosiaan aikaisemmin täällä paikassa käynyt edes. Koitetaan vielä ennen kuin tein uuden reijän, niin morrilla vielä tästä samasta reijästä. Piti olla mun banjovapani. Tuolla kun se on. Jep. Siinä tommonen kultainen morria. Pieni oranssi piste tuossa päässä. Siihen sitten pari kärpäsen toukkaa, niin katsotaan, nappaisiko siihen joku. No niin, koitetaan sitten vielä. Tää tuuli kyllä haittaa, jos se haittaa tasurikalastusta, niin vielä enemmän se haittaa morrikalastusta, mutta koitetaan nyt ainakin kerta. Itellä on tää morrihomma vähän semmoista, että käytän sitä periaatteessa silloin, kun mä tiedän, että alueella on varmasti kalaa, mutta se ei vaan ole ottanut yhtään mihinkään. Koska ainakin oma ajatus on, että tää ei kovin kaukaa sitä kalaa kyllä houkuttele. Se ei kovin pitkälle se morri tuolla jään alla näy. Joo, ei. Ruvetaan kairaamaan ja etsimään sitä kalaa ja jatketaan tuolla tasurilla. No niin, nyt löytyi ensimmäinen paikka, missä oli vähän kalaa, mutta ei ottanut tasuria. Piti pistää pystypilkki ketjukoukulla ja siihen pari kärpäsen toukkaa, niin sillä tuli tosta sitten pari ahventa jo. Ja lisää tulee. Jaha, toinen toukka näköjään hävis, mutta katsotaan, josko tuolla yhdelläkin vielä tulisi. Pitäisi kyllä koittaa vielä tuolla tasurilla, että jos ne saisi lyömään siihenkin. Tää toukkien kanssa pelaaminen on aina sitten vähän tämmöstä. Jaha, melkein jo. Tostahan saa jo fileet.
taisikin löytyä oikein jo reikä. Semmonen, mistä tuleekin jotakin. Kas jääpala pois. Katsotaan kauanko tää ilo kestää. Jännä tosiaan, että tasuriin ei ottanut. Ainakaan tohon luonnollisen väriseen karvapyrstöön. Tuossa on kumminkin vähän paremminkin kokoista pari kappaletta. Että kyllä niinku tasuriin pitäisi napata. Taas kävi. Veikohan touka? Ei. Tää on sitten tätä. Toukkien kanssa pelaamista. Mä hetken päästä rupeen koittaa muutamalla eri tasurilla, että jos sen joku löytyy semmoinen väri tai malli, mihinkä ne alkaisi lyömään, niin kolme toukkaa siihen ja koitetaan tuonne pari metriä. Tässäkin on vettä suurin piirtein. Aika innokkaasti ne lyö sitten, kun ne vaan sillä päällä tässä sattuu, niin hyvin ne ottaa kiinni. Muutama vähän pidempi houkutusveto nyt, kun ne vähän jonnekin hävisi. Niin katsotaan, saadaanko ne vielä ottamaan vai tehdäänkö uusi reikä. Joo, jonnekin ne siirtyi nyt. Tehdään tuohon lähelle jonnekin toinen reikä ja katsotaan, löytyykö ne. Mä väristään tuosta vielä nuo pari ahventa ensin. Hirmu tummia nämä on. Väristetään nyt nuo pienekin, vaikka ne menee todennäköisesti syötiksi, mutta 4 ahventa siitä tuli. Tossa oli tosiaan suurin tähän asti. Ehkä 200 grammanen. Ihan hyvä ruokakala jo. Tuulee kyllä mahdottomasti. Se on monta päivää puhaltanut oikein urakalla. Sen takia vaihdoin tähän ketjupilkkiin alun perin. Mä ajattelin, että jos on edes kiiskiä tai särkiä tai jotakin muuta vastaavaa, että ne edes ottaisi sitten, ne harvemmin tasuriin lyö, niin jahan nyt se meni sekaisin. Sen takia lähdin kokeilemaan tätä ja heti saman tien tinttas toi yksi ahve. Sitten lähti taas toi yksi toukka pois. Huonosti ne kyllä pysyy tässä. On vähän parempi. No ei nyt mikään jättiläinen, mutta tuostakin saattaa just fileet irrota. Nyt kävi joku tokasemas. Nyt! Jes! Ui! Elä vaan lähde, Saadaan susta vielä päivällistä. Oho! Ihan vahingossa sillä hetkellä, kun piti nypätä, niin siellä oli kala kiinni. Taas. Tulee hyvää marjakoukkusyöttiä. Tää on melkein jo ruokakokoa taas.
on parvi kohdallaan, mutta vähän on taas pientä. Joku kävi taas tökkäämäs. Kai se nyppäs sen toukan sieltä irti, mikä siellä oli. Ei, vielä kävi. Oi Jesus auta. Toukat on taas hävinnyt. Koitetaan nyt vielä hetki tällä. Nyt kun tällä kerran tulee, vaikka joutuukin vähän pelleilemään, mutta purujaa joka paikka tänne. Mulla ei muuten vieläkään sitä pientä pyyhettä mukana, mikä on pitänyt ottaa näihin vilkkireissuihin, että saisi kätensä kuivata ja putsata aina siihen, mutta se on edelleen jäänyt. Katsotaan, jos tänään saisi sen jostakin pengottua esiin, niin seuraavalla reissulla sitten ottaa se mukaan. Tämä on kyllä semmoinen paikka, täällä ei kukaan varmaan käynyt aikaisemmin, ainakaan tänä talvena. Tässä ei näy yhtään semmoisia jälkiä tällä alueella, että olisi käynyt. Kartasta justiin katteli, että saattaisi olla hyvä ahvenpaikka. Toistaiseksi on aika pientä ollut vielä, mutta kalaa sentään löytyy. Katsotaan nyt, jos täältä olisi vielä oikein löytyisi muutama pannukarkeakin seastani. Hyvältä näyttää toistaiseksi ainakin. Eiköhän täältä vielä muutama isompikin jostakin löydy. Maresyöttiä nousee, hyvä silti. Niitäkään ei ollut tuoreita enää jäljelläni. Niin päästään taas laskeen koukkuja. Älä nyt sekoo siihen, perkelee. Tää kyllä semmoinen krapistus saakeli. Että kyllä mä nyt teen niin, koska maresyötikki on jo kasassa, niin mä lähden uittamaan noita tasureita. Mä koitan ihan piruuttani tommosella isompalla levypyrstösellä. Että mitä ne siihen sanoo. Tommonen ambulanssiväritys. Oranssiselkäinen. Lähetään sillä kokeilemaan, miten ne siitä tykkää. Tässä nyt tietää, että tässä kalaa on ja vielä aktiivista kalaa, että tuohon pystypilkkiin kyllä ottaa. Niin nyt kävi ensimmäinen jo vähän kopauttamassa, mutta oli ilmeisesti sen verran pieni, kun kävi vaan tökkäämässä. Taas taisi käydä. Nyt. Jes. Saatiin tasurillakin, vaikka tääkin on kyllä näköjään leuanalta kiinni. Onko se nyt sekaisin? Tuntuu vähän siltä. Oh. No niin. Tää tuuli tekee sen, että siima pyörii minkä sattuu aina. Jes! Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, että myös tasuri toimii. Mutta edelleen saisi olla isompaa. Ui, persus! Just sillä hetkellä, kun nyppäsin, oli kiinni.
Olisi varmaan ollut taas vähän parempi. Todennäköisesti se rikkoi nyt vähän tuota parveakin, kun se pääsi karkuun tuossa ihan jään alla. Jännä, että tuo karvapyrstö ei sitten toiminut nyt tässä, vai olikohan se vaan sitten, että väärän värinen taikka. Tai sitten se saattaa olla, että tässäkin lyö tuohon orassiin mätikoukkuun, mikä on tuossa tasurin alla, eikä varsinaisesti tuohon tasuriin. Ja kohta kairata uusi reikä, jos löytyisi sitä isompaa. Tässä sitä tuskin on, kun tästä on noita pieniäkin tullut niin paljon. Ui varmaan vähän omassa parvessaan ne isommat ahvenet. Koitetaan taas vielä yhtäkkiä tuosta aikaisemmasta reiästä. Sitten tehdään uutta reikää. Ei ole niin kauhean kaukana noista kahdesta äskeisestä. Alle 10 metriä. Aloitetaan tässä nyt heti tasurilla. Ja heti kävi. Heti kävi, mutta ei yhtään sen suurempi. Ei ole kyllä tämäkään. Voi voi voi. Leuan alta tämäkin kiinni. Joku kävi taas täräyttämässä. Tämäkin ulkopuolelta kiinni. Taas se on sekasi. Heti taas. Heti taas käy tökkimässä. Ne käy tohon värikoukkuun ilmeisesti nyt vaan. Mikä tossa mahan alla on? Siihen lyömässä. Hanakasti kyllä lyö, mutta pientä on. Aina heti. Heti käy seuraava. Takomas. No älä nyt jää sinne jääreunaan kiinni. Kaikki kolme haaraa suussa kiinni. Nämä on niitä tuulisolmuja, kun tällä kelillä tulee siimaa. Aina jääreunassa kiinni. Onhan tääkin mukavaa, kun kalaa tulee, mutta vähän suurempia saisi olla. Toki noistakin nyljettynä saa ja pienemmät menee tosiaan koukkusyötiksi. Nyt on tosi pieni. Voi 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 voi.
Ei muuta kuin uutta reikää. Uutta reikää! Täytyy ottaa kyllä vähän varmaan pidempi siirtymä, jos haluaisi, että löytyisi isompaa ahventa. Tässä varmaan tämä sama parvi pyörii, missä on tätä pientä, mutta no, katsotaan. Täytyy pitää hetken päästä evästauko ja sen jälkeen sitten alkaa miettiä jotakin uutta paikkaa. No mihin tää nyt meni? Sekos vähän jonnekin erikoisesti. Nyt tuli siirtymä vähän väärään suuntaan. Täällä ei ole mitään tällä suunnalla. Eli ei muuta kuin uutta reikää. Siinä kävi tietysti justiin niin, että sitten kun jätti kameran pois, ajattelin, että tästä tulee sitä samaa silppua seuraavasta reiästä, niin sitten löytyykin heti vähän parempaa ahventa, mutta totta kai niitä ei sitten saatu videolle. Ja lisää tulee vielä. Pääsi irti, kun jäi jääreunaan kiinni. Ei ollut kyllä niin isokaan, mutta katsotaan, josko tästä vielä. Siellä joku kävi teräyttämässä. Tosiaan pari tuommoista oikein niin kuin nättiä. Yksi on tuommoinen varmaan, taitaa olla 300 gramma. Heti kun käynnisti kameran, niin alkoi tulee madesyöttejä. Hanakasti ne löi tähän. Taikka lyö koko aika, nytkin käy tökkimässä. Nyt on taas vähän parempi. Tuommoinen, mistä ehkä jo fileet sais. Voi persus, kun sitten kun on kolme koukkua kiinni, niin on väliin piukas. Tulis nyt muutama vielä noita oikein kunnon köllejä. Nämä ei ole niitä. No niin, ja sekaisin tietysti. Taisi vähän ahvenet pienentyä. Käy kiusaamassa vaan tasuria. Uimassa ohitte, välissä aina tärähtelee, taikka siima löystyy, taikka jotain muuta, mutta se on vähän sen merkki, että kalat alkaa pienenee. Vaihdetaan vielä yhtäkkiä tähän tuo karvapyrstötasuria. Koitetaan sillä myös kuitenkin. Eikä tuolla vaaleella luikulla, mikä on ollut täällä merellä luottopeli, niin koitetaan sillä. Oho! Se oli heti, vaikka koitin vasta vähän niin kuin veden syvyyttä, niin siellähän oli heti joku ötökkä kiinni. Taisi vahingossa uida suu auki päin pilkkiä, kun ei enää muita kiinnosta. Tässä on tosiaan tähän mennessä päivän suurin. Ei nyt mikään jättiläinen. Mulla taitaa olla mittataskussa, niin katsotaan
Katsotaas minkä mittainen se on. Tasan 30 senttiä. Ihan nätti filekkala. Nuita lisää, kiitos. Sitten taas pieni siirtymä. Parvi vähän liikkuu tosta jonnekin, niin katsotaan. Liikkuuko tänne päin? Aha. Ainakin yksi hermani liikkuu. Aha, joku kävi vähän tökkäämässä. Nyt. Jaaha, jos sitä pikku evästauon pitäisi. Pitäisi saada tulet aikaiseksi. Kerrankin mä oon varustautunut oikein polttopuilla ja makkaralla. Tuosta saadaan sytykettä. Saataisiko tosta vuoltua vielä vähän lisää? Tuommoisia kiehisiä. Saadaan syttymään hyvin. Jokohan siinä olisi sen verran, että saataisiin hyvä alku. Mulla on myös muuten itse asiassa oikein tuluksekin mukana. Pitäisiköhän koittaa, saako niillä valkeita. En ole nimittäin ikinä koittanut tehdä niillä tulta. Sen mä tiedän, että helppoa se ei varmasti oo, mutta pitäisköhän koittaa. Siinä pitäis vaan saada tommoista tarpeeksi pientä ja helposti syttyvää sytykettä, millä sitten sais tuo sen lähtemään, kun sitä tuluksesta lähtee se kipinä, niin että se sitten ton sytyttäisi. On mulla sitten suunnitelma B:kin, eli sytkäri. Koska todennäköisesti niillä tuluksilla mä en saa tätä syttymään, mutta koitetaan ihan mielenkiinnosta. Oho, nuo on auton avaimet. Niillä ei syty. Tulukset on vähän saman näköiset kuin auton avaimet. Tuossa. Ja tosta pitäisi raapasta kipinää tonne sytykkeisiin, mikä sitä teoriassa pitäisi sytyttää tuohon.
Aha, lähti koko perkulee piikivi näkemiin. No. Kyllä jos olisi taas hengissä pysyminen tästä kiinni, niin olisi asiat huonosti. Kyllä siitä niin kuin lähtee ihan tämmöistä hyvää kipinääkin, mutta... Joo, eihän sitä tarvikaan noin voimalla. Sen saat olla kohta aika rauhallisesti vetää, niin tuo. Siitä lähtee tommonen oikein kunnon kipinä. No. Tässä sitten lähtee just tommosia vähän niinku ilotulitteen säkenöiviä. Noin. Hei, kato! Yes. Joo, nyt opittiin vähän tekniikkaa. Ensi kerralla onnistuukin sitten jo vähän varmaan paremmin. Niin se vaan saatiin tuluksilla. Tulet aikaiseksi. Tai ainakin saatiin syttymään. Se on vielä eri asia, että kauanko ne palaa. Kyllä kai siinä jo sen verran on, että siinä makkara paistaa, kunhan se siitä vähän kehittyy. En muista koskaan olisi viimeksi pilkkireissulla ollut kahviakin mukana. Nyt on sitäkin. Tällaisia ne pitäisi ne reissut aina ollakin. Juodaan kahvit odotellessa. Ennen kuin nuotio palaa kunnolla. Tämä reissu on jo tähän mennessä ollut menestys kyllä. Ruokakalat on jo kasassa. Syöttikalat on jo kasassa. Katsotaan tuosta vielä. Ne tuli tästä. 4-5 reiästä ne äskeiset kalat. Mä siirryn vähän tonne päin tästä sitten seuraavaksi. Katsotaan jos siitä vielä löytyisi vähän isompaa ahventa, niin sitä koitetaan vielä etsiä. Mutta muuten on jo päivä pulkas. Nyt vielä kun saadaan vatta täyteen makkaraa, niin sen jälkeen on mukavampi jatkaa kalastelua. Se on kyllä hieno, hieno fiilis, kun tämmönenkin paikka, että missä en ole, en tiedä, että kuka olisi aikaisemmin käynyt, niin kuin ketään ainakaan tutuista. Ja sitten kun itse on kartasta hakenut semmoisen paikan, että missä voisi kalaa olla. Ja menee sieltä sitä hakemaan ja siellä on sitä kalaa ja sitä tulee, niin se on kyllä hieno fiilis. Se on vähän sama juttu kuin tuossa metallin etsinnässä, että kun tekee sen taustatyön kunnolla ja sitten jostakin uudesta paikkaa, kun löytää jotakin hienoa, niin siitä tulee aina hyvä fiilis. Olisi hieno keli, jos ei tuulisi noin paljon. Nyt ollaan vähän tässä saaren suojassa, niin tässä on ihan hyvä olla kyllä. Mutta ei näe muita ihmisiä. Ei ole ketään jäällä. Mutta niin kuin sanoinkin, ei ilmeisestikään ole mikään tunnettu pilkkipaikka, koska vanhoja reikiä ei näe oikeastaan missään edes. Tämä saattaa olla vielä myöhemmin keväällä, niin erittäinkin hyvä paikka. Lihapullia paistellaan tällä kertaa. Aika tämmönen keväinen keli, vaikka on vasta helmikuun alku, mutta tiaisekin laulaa tuolla nyt jo vähän sellainen keväisesti.
Hieno keli kyllä kaiken puolin, kyllä täällä viihtyy. Tästä ne pilkkikerit sitten vaan paranee. Sekä kelit ja myös saaliit. Sitten kun mennään maaliskuun puolelle, niin sitten alkaa olla oikeinkin hienoja päiviä ja hyviä pilkkisaaliita, todennäköisesti ahvensaaliita. Katsotaan nyt sitten, koska mä kerkeisin noita marekoukkuja mennä viemään. En tiedä varmaksi. En välttämättä tänään enää ehdi valoseen aikaan, niin jää varmaan huomiselle. Mutta nyt olisi taas syöttejä niihinkin. Siellä tuli kommenttia justiin, että jos niitä pistäisi sillä lailla riviin, suodaan riviin vähän taajempaa, näkisi, että jos sattuu löytyy se mateiden kulkureitti sitten sitä kautta, niin mä voisin vielä sinne, missä ne viimeksi oli, niin en pistä sen saaren reunan suuntaisesti niitä koukkuja, vaan siitä saaresta suoraan ulospäin. Siinä menee semmoinen syvempi uitti, niin siihen reunaan, jos ne siitä kulkisi ne mateet, niin sitä voisi koittaa vielä seuraavaksi. Mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin, kunhan nyt saadaan ne ahvenet ensin pilkittyä. Se on kahvitunti pidetty ja aika lounastauko. Kairasin uuden reiän heti yksi ahven tuosta, niin ajattelin pistää nyt vielä kamera päälle. Jos sattuu jotakin isompaa kyrmyniskaa osumaan kohdalle, nyt ainakin joku heti käy tökömään. Se ei ole kyllä varmaan mikään iso, koska ei tintannut heti kiinni. Aha. Ihan etukoukusta kiinni peräti. Ensimmäinen varmaan, kun ihan tasurissa kiinni, eikä tuossa värikoukussa. Tuonkin kokoisiakin, kun olisi kaikki, mikä on äskenen. Niin sama touhu jatkuu, mihinkä lopetettiin tuossa ennen ruokatuntia. Tässä on tosi hyvän näköistä paikkaa tästä nyt vielä tonne eteenpäin. Mitä kattelin, että voi sulla, oho, nyt on yksi päivän suurimmista. Niin, mitä kattelin, että missä voisi ahventa olla, niin tommosia. Noita lisää, kiitos. Tuo on ihan jo komea paistinkala. Ei se käynyt vielä kuin parista grammanen, mutta nyt on ahvenparvi alla. Ambulanssin värinen tasuri mätikoukulla toimii. Tää on ahvenen pilkintää kyllä parhaimmillaan. Heitatteko laskee pilkki takaisin aventoon, niin siellä on heti joku tökkimässä. Nyt kyllä tökkii niin varovasti, että tökkii koko aika. No niin. Poskesta kiinni. Ja siimat solmussa. Persus! Koko ajan on tapahtumaa. Taas käy. Takakoukusta kiinni. No mikä nyt on taas joku silmäsotku?
sitten paha ei saisi tulla, silloin kun on justiin tämmöinen aktiivinen parvi alla, niin ei saisi tulla liian pitkiä taukoja siihen, että saa pilkin takaisin veteen. Kun sitten se parvi helposti hajaantuu taikka siirtyy vähän jonnekin muualle. Komeeta kölliä. Hyvän kokoista ruokakalaa. Ei nyt vieläkään mitään jättiläistä, mutta ihan hyvää jo. Mä oon ihan tyytyväinen noihin noiden sinttien jälkeen, että no. Oi. Juman kekka komeeta kölliä. Nyt on tommosia matojakin pää täynnä, eli ei ole kovin liikkuvaa kalaa kyseessä. Nättiä ahventa. Tuo on jo semmonen 300 gramman kala melkein. Vielä nyt kun tulisi semmonen joku puolen kilon pölli edes, niin tää on mahtavaa. Tää on mahtavaa ahvenen pilkkimistä tämä. Nyt. Jaa, ei, oli kurkunalta kiinni, sen takia tuntui vähän isommalta. Tuli poikittaisin tuolla vedessäni. Tuntui vähän isommalta, mitä sitten olikaan. Taas siimat sekaisin. Aha, taas kävi tökkäämässä. Ei. No niin, pieni. Vähän nyt isompia, kiitos. Heti tuliko? Pyyrettiin. Sormet tässä on kyllä kovilla. Kalat on niin piikikkäitä ja pilkissä on tervät koukut ja täällä on joku ottanut vähän kipeätä jossakin vaiheessa, on vähän silmä ympäristö verinen tällä kalalla. Ajattelin, että joko vähän rauhoittu, mutta ei mitään, heti käy. Heti käy joku kiusaamassa. Ui, pursus!
yllättävän hyvä kohta tässä nyt. Mä ajattelin tuossa edempänä, että siinä olisi ollut vielä paremman näköinen paikka, mutta mitä sieltä sitten enää tuleekaan, kun tästäkin tulee jo näin hyvin. Taidan vielä tehdä niin, että otan tuosta yhtäkkiä vielä tuon karvapyrstön, koitan sillä tästä vielä hetken aikaa, että ottaisiko siihen vielä joku. Tässä on sitten vielä tässä karvapyrstössä muutama etu hyvällä syönnillä tuommoiseen tasuriin verrattuna, missä on toi kolmihaarakoukku. Eli kun tässä ei ole väkäsiä lainkaan koukuissa, eikä ole sitä vatsakoukkua, niin täällä on huomattavasti helpompi irrottaa kalat koukusta ja nopeampi. Ne periaatteessa putoo siitä irti. No, mä luulin, että täällä olisi tullut suurempia, mutta vielä mitä. Nyt. Jes, komiaa ruokakalaa. Mahtuikohan lentää naamaan verta äsken. Vai olikohan se vaan vettä, toivottavasti. Muuten alkaa olla aika rujon näköinen, jos on naama veressä. Aha. Niistä vaan tulee vieläkin. Tiedä malttaako tästä nyt lähtee yhtään mihinkään. Nättiä ahventa. Semmosia. Näitä kelpaa nostella. Komeeta köllykkää nousee. Ai että. Aika harvoin meikäläisen kohdalle osuu tämmösiä. Voi pyrsus. Olisi ollut komia, mutta pääsi irti. Niin, osuu tämmösiä paikkoja. Tää ollaan oikees paikas oikeeseen aikaan. Kalaa nousee niin paljon kuin vaan pystyy nostelemaan. Ja vielä tämmöstä niinku kohtalaisen hyvän kokosta. Eipä tuo silti, tuo on tuommoista 150-200 varmaan suurin osa noista. En tiedä onko yhtään vielä yli, ei ainakaan yli 400 grammaa, mutta ei paljon yli 300. Mut just tämmöstä tulee komeeta. Tää on jo melkein 300. Jes. Nyt taitaa olla jo päivän suurimpia. No en tiiä. Siihen samaan luokkaan noiden muiden kanssa. Nättiä kölliä. Nyt alkaa olemaan ruokakalaa jo muutamaksi päiväksi. Kauhea fileeraaminenkin noista. Mutta ei se haittaa silloin harvoin, kun saa
pakkasen täytettä, niin kyllä se silloin kelpaa. Uusi reikä. Koitetaan tästä vielä. Lähinnä kiinnostaa justiin se, että löytyisikö vielä se kunnon mörkyahve jostakin tähän reissuun. Oi persus. Joku kävi jo koittamassa. No niin, nyt on parempi, nyt on parempi. Ei se nyt iso ollutkaan, mutta tuntuvaa. Paistin kala. Kuitenkin, mutta ei mikään jättiläinen. Takertui taas nostos johonkin. Varmaan jostakin ulkopuolelta kiinni. No niin. Ja tässä vaiheessa muistuttaa, että jos olette tykännyt tähän asti videosta, niin pistäkää videolle yläpeukkua ja pistäkää myös kanavatilauksia, jos haluatte olla jatkossakin mukana näillä kalareissulla. Oi, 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 oli suussa jo pilkki, tuntuu oikein, kun nyppäsin sen pois. Vaihdan nyt vielä tuohon isompaan ambulanssitasuriin, niin katsotaan, löysikö siihen vielä paremmin. Nyt. Vähän pientä. No niin, sellainen oli reissu tällä kertaa. Melkoista tykitystä. Ahventa nousi ihan solkenaan. Ja vielä kohtuu hyvän kokostakin suurin osa. Mä pistän vielä videon loppuun sitten kuvan tuosta muovipussista, että paljonko se painoi. Mä punnitten sen saaliin sitten vielä kotona, että kuinka paljon sinne sitä ahventa oikein yhteensä oli. Mutta nyt pitää lähteä fileeraushommiin. Eipä mitään, pysykään kanavalla.